kotikämpällä työstelen vähän musiikkia tähän taputtelujuttuun ja annoin porukalle midit tossa aamulla eteenpäin ja tässä sitten koetan jammailla vähän bassoilla jonkinlaista pohjaa sinne ja jos mä keksin jotain lisää, ehkä kitaraa pienenä instrumenttina, niin lisänä jotain pientä kivaa ehkä lyötä sekaan, mutta täytyy nyt katsoa mitä tästä ensin lähdetään tekemään ja kuinka paljon aikaa jää sitten. Niin. Mutta jonkinlaista groovea sinne tuodaan lisää sitten loopien kanssa ja toivottavasti saadaan hyvät biisit. Ei me pysty sekä napsata toisen käden niin tutkia. Siihen menee Tossa kaikki taidas. Puoli minuuttia myöhässä.